Joo. Tuollakin on pöllyy. Täytyy vähän tutkia, saisiko tätä sohvaa korotettu, tonne jotkut korotuspalat laittaa, niin mahtuis toi uusi siivooja pörrämää tuolla sohva ja nukkumasängyn alla kunnolla. Tonne se ei ihan mahu, toi on vähän sen verran matala. Täytyy kehittää sinne jotkut korotuspalat, kohta kääntää tää kyljelleen tää sohva. Tää painaa varmaan 100-200 kiloa. Annetaan tuonne ees putsata toi kotelo, siellä on pölly aika paljon toi kotelo. Puhdasta tuli. Joo. Se on 4-5 senttiä täytyy laittaa tähän korotuspalaan, niin sit se ainakin mahtuu reilusti tuolta alta menee. Katsotaan, onko täällä yhtään pölyä. Onko täällä yhtään pölyä? No, mites tää nyt yhdellä kädellä taas on näin vaikeeta. Kattokaa, siellähän on pölyä ihmiset. Tää ei olisi kauaa pörrännyt vielä. Tää on vissi toiminta tuli tuolta laatikon pohjalta. Tää kyllä toimii. Käydään tyhjentää tää. Joo, hyvin pelaa. Hienosti pelaa. Ei siinä mitään.